Tervetuloa tänne pelastustoiminnan tuntiturvaa luennolle. Meillä on tänään luennoimassa vanhempitutkija Juha Oksa Työterveyslaitokselta ja aiheena on pelastajan toimintakyvyn ylläpito palautumista edistämällä. Ole hyvä, Juha. Joo, tuossa tosiaan nyt kyseessähän on tämmöinen tutkimussarja jo aika monen vuoden ajalta ja siinä ollaan keskitytty nimenomaan juuri tähän pelastajan toimintakyvyn ylläpitoon ja sillä tavalla, että pyritään edistämään toimintakykyä palautumista edistämällä. Joo, eli tausta lähtee nyt sitten tästä, että raskas työ, eli erityisesti pelastajalle tämmöinen raskas työ aiheuttaa fyysistä väsymystä. Ja se työ pelkästään tietenkin sinällään aiheuttaa väsymystä, mutta sitten siellä on monia muitakin tekijöitä, jotka lisää tavallaan potentoi sitä väsymystä. Kuuma, suojavarusteet, henkisesti raskaat tilanteet, työkalut ja niin edespäin. Ja tämä väsyminen on sitten se ongelmallinen tilanne, kun se voi aiheuttaa lihasvoiman heikentymistä, koordinaation heikentymistä ja sitä kautta kömpelyyden lisääntymistä. Ja tällähän on sitten se ongelmallinen tilanne, että se myöskin sit voi aiheuttaa virheitä työsuoritukseen ja lisätä tapaturmariskiä työn aikana. Tämä väsymys voi olla luonteeltaan kertatyyppistä tai sitten tämmöistä toistuvaa. Tuo kertatyyppinen on sen kaltainen, joka tapahtuu aika helposti, mutta sen ominaista sille on, että siitä sitten voidaan palautua, jolloin tuo toimintakyvyn heikentyminen on tavallaan vain hetkellistä. Mutta sitten se ongelmallisempi on kuitenkin tämä tämmöinen kasautuva kuormittuneisuus. Ja se tulee sitten siitä, jos liian usein tai liian voimakkaasti tehdään joku raskas työvaihe. Ja silloin siitä ei välttämättä ehditä palautua ennen seuraavaa. Mä oon nyt koittanut kuvata tätä tapahtumaketjua tämmöisellä muutamalla slaidilla, jossa kun meillä on tuo työ vasemmalla ylhäällä, joka aiheuttaa kuormitusta, se aiheuttaa väsymystä. Kun siihen liittyy riittämätön palautuminen, niin sen seurauksena voi olla ylikuormittuneisuutta, ylikuormitusoireita ja vähän pidemmällä kestolla ajalla sitten ylikuormitusvaivoja ja sitten loppuviimeksi sairauksia tämän tavallaan noidankehän seurauksena. Mä vähän siirrän vielä omaa konettani, niin mä näen paremmin ton isomman ruudun, missä nuo kuvat on, niin mä pystyn selittämään vähän paremmin. Nyt sitten, kun tuohon työhön lisätään niitä komponentteja, joita muun muassa sillä pelastajan työssä on, vaikkapa se kuumuus tai suojavarusteet tai ne työkalut, niin sen yhteisvaikutus on tietenkin hieman suurempi. Eli kuormitus on kovempaa, väsymys voi olla reippaampaa. Ja jälleen kerran, jos siihen liittyy edelleen se riittämätön palautuminen, kaikki sitä seuraavat seikat tai vasteet, ylikuormittuneisuus, sen oireet, ylikuormitusvaivat ja sairausriski, ne kasvaa. Ja nyt kun me tiedetään, että pelastajilla ennenaikaisen eläköitymisen yksi isoimmista syistä on tuki- ja liikuntaelinsairaudet, niin tämä luuppi tässä on mitä suurimmalla todennäköisyydellä yksi niistä syistä, miksi siihen sitten joudutaan. Ja nythän me ei puhuta pelkästään lihaksista, vaan koko tuki- ja liikuntaelimistöstä, johon sitten liittyy jänteet, sidekudokset, niin edespäin, kaikki nivelet ja niin päin pois. Eli tämä on se pohja, minkä takia me tuohon palautumiseen nyt sitten ollaan pureuduttu. Ja toiveenamme on, että kun me saadaan aikaiseksi tilanne, jossa tuon työn ja sen aiheuttaman kuormituksen väsymyksen jälkeen meillä on riittävästi palautumisaikaa ja tulee riittävä palautuminen, niin silloin taas nämä seuraavat tilanteet, ylikuormittuminen ja sen vaivat ja sairausriskit, niin näiden oletettavasti sitten pitäisi pienentyä. Ja totta kai harras toive on sitten se, että tämän avulla toimintakyky pysyy parempana, työkyky pysyy parempana ja näitä ennenaikaisia eläköitymisiä ei tulisi siinä määrin kuin mitä
tulee, jos tuohon palautumiseen ei riittävästi kiinnitetä huomiota. Joo, kuten mainitsin, niin meillä on 5 näitä tähän tutkimussarjaan liittyviä tutkimuksia. Aloitettiin jo vuonna 2009, jolloin ensimmäisenä tehtävänä oli, kun siihen aikaan ei tiedetty sitä, että kuinka pitkään kestää ylipäätään tällaisesta kovasta kuormittumisesta palautuminen lihaksiston tasolla. Hengitys- ja verenkiertoelimistön tasolla sitä tiedettiin ihan mukavasti, mutta lihaksiston tasolla ei. Ja tämä oli siinä mielessä erityisesti pelastajan työssä ja ylipäätään työelämässä. Ja tämä oli siinä mielessä, uskallan sanoa, uraa uurtava aloitus, koska sitä ei tiedetty. Ja tässä nyt sitä ensimmäistä kertaa sitten katsottiin. Ja sitä katsottiin tuossa ykkösosassa tämmöisen kertakuormitteisen työn pohjalta. Ja sitä seuraavassa jaksossa sitten tämmöisen tehtiin toistuvakuormitteista työtä 3 kappaletta peräkanaa pienellä tauolla. Me nähtiin tuossa, että palautuminen voi kestää jopa yli 30 tuntia tiettyjen parametrien osalta. Osa tietenkin palautui nopeammin, mutta jotkut ei palautuneet siihen 30 tuntiin mennessä, jolloin looginen seuraava steppi oli se, että me haluttiin nähdä se, että onko jotakin konsteja, millä me voidaan sitä palautumista nopeuttaa niin, että ei oltaisi enää sillä 30 tunnin tasolla kokonaispalautumisen suhteen. Käytettiin erilaisia aktiivisia toimintamalleja ja katsottiin, että kuinka paljon ne sitten pystyy nopeuttamaan raskaasta työstä palautumista. Tuo oli paikallisesti lihaksiston palautumiseen liittyvä tutkimus. Ja siitä taas sitten seuraava looginen steppi oli se, että me haluttiin nähdä koko kehon tasoista palautumisen edistämismenetelmiä, minkälaisia vaikutuksia niillä voisi olla sitten siihen, että sitä palautumista saadaan nopeutettua. Nämä kaikki 4 ensimmäistä oli sekä laboratorio että osittain myöskin kenttätutkimuksia. Ja sitten näiden viimeisenä tavallaan, voisiko sanoa, kirsikkana kakun päällä oli sitten tämmöinen käytännön työelämään sovellettu tutkimus, ihan viime vuonna toteutettu, jossa sitten katsottiin yhden palautumismenetelmän toiminnallisuutta ja käytettävyyttä ihan tuolla pelastuslaitoksissa. Ja näistä mä nyt tarkoitan sitten hetken päästä kertoa pääviestiä. Tietenkään niitä ei voi yksityiskohtaisesti lähteä läpikäymään ihan puhtaasti jo ajan takia, eikä ole mitään järkeäkään, kunhan että niistä saadaan sellainen yleiskäsitys, vaan että mitä tämä kokonaisuus on pitäisi tai mitä tämä kokonaisuus pitää sisällään. Mutta ennen kuin tuloksiin mennään, niin lyhyesti siitä, että minkälaisia kuormitusta täällä käytettiin. Ja näissä 4 ensimmäisessä meillä oli juuri tämän tapainen tilanne, jossa noita eri kuormitusmalleja, Oulun radan malleja käytettiin hieman erityyppisissä järjestyksissä ja erityyppisillä kestoilla. Mutta kuitenkin, että jokaisessa noista 4 ensimmäistä tämmöinen rata läpikäytiin ja aiheutettiin sillä sitten tiettyjä vasteita. Ja jälleen kerran esimerkinomaisesti, että minkälaisia fysiologisia kuormitusvasteita tällä aikaan saatiin, niin katsotaan. Joo, sori, tässä on vielä ensin, että mitä kaikkea me mitattiin tuossa tuon työn aikana ja sitten sen palautumisen aikana. Ja työn aikana katsottiin noita keltaisella merkattuja, eli lämpötiloja, iho- ja syvälämpötilaa, hengitys- ja verenkiertoelimistön kuormittuneisuutta sykintätaajuudella ja hapenkulutuksella mitattuna ja lihaksiston kuormittuneisuutta, lihassähköistä aktiivisuutta mittaamalla, eli EMG:llä. Palautumisen aikana vähän vaihdellen näistä eri tutkimuksista, niin tässä on niin kuin tämmöiset yläotsikot siitä, että mitäs kaikkea sillä mitattiin, niin lihasvoimaa, lihaksen rakennetta, vaikkapa lihaksen turpoamista tai lihaksen jäykkyyden muutoksia, lihaksen sisäistä hapeenkulutusta tämmöisellä lähi-infrapunan laitteistolla, hermostollista säätelyä, joko semmoisilla lievillä stimuluksilla tai tämmöisiä refleksimittauksien avulla. Stressihormoneita katsottiin myöskin. Ja yhtenä tietenkin oleellisena osana oli sit se, että kysyttiin niiltä ihmisiltä, että miltä se heistä itsestään tuntuu tämä työ ja kuinka hyvin he sitä kokevat palautuvansa.
Mutta sitten ne kuormitusvasteet, niin syvälämpö, keskimääräinen iholämpötila, meillähän normaalisti on 33, mistä tuo käyrä tuossa vasemmalla alkaakin, se on semmoinen tyypillinen neutraali lämpötila, ja tässä esimerkissä meillä oli tämmöinen lyhyt esialtistus, 20 minuutin esialtistus tuossa just siinä kertakuormitteisen ykköstyön vaiheessa. Istuttiin tuolla 35 asteessa 20 minuuttia ja sen jälkeen tehtiin työ, raskas työ. Ja nähdään, että tuo iholämpötila nousi tuonne 36,5 huitelle noin keskimäärin, eli aika reipas lämpökuorma. Ja samaa osoitti myöskin sitten tämä syvälämpötila. 37 on tuommoinen tyypillinen, jälleen kerran neutraali lämpötila. Ja siitä pikkusen pudottiin sitten tuon esialtistuksen aikana ja työn aikana. Noustiin aika reippaasti tuonne 38 asteeseen ja tyypillistä on, että se syvälämpötila sitten jatkaa nousuansa vielä työn loppumisen jälkeen tiettyyn rajaan saakka, että päästiin tuonne reiluun 38,3 asteeseen, eli ihan kunnon lämpökuorma. No sitten jos katsotaan tuossa ensin tuota vasemman puoleista kuvaa, siinä on hapenkulutus prosentteina arvioidusta maksimista. Ja nähdään, että kun tuolla alhaalla X-akselilla on nuo eri työvaiheet, esteen ylitystä, alitusta, moukarointia, portaita ja niin edespäin, niin tuon 20 minuutin työn aikana tuo hapenkulutus nousi tuolta 65% maksimaalisesta arvioituna tuonne 90 noin keskiarvoisesti, eli erittäin kuormittava työ. Vastaavasti sitten tuolla oikealla puolella näkyy tämän toistosuoritteisen työn, jossa tehtiin siis 15 minuuttia työtä, 10 minuuttia taukoa välissä. Musta käyrä kuvaa ensimmäisen 15 minuutin aikaista hapenkulutusvastetta ja punainen toisen ja sininen kolmannen. Eli siellä päästiin jälleen kerran tuonne 90% tuolla ihan työn lopussa tuosta maksimaalista hapenkulutuksesta, eli erittäin raskasta työtä. Ja vielä lihaksiston kuormittuneisuus tuon työn aikana. Tuo punainen viiva tuolla vasemmassa kuvassa kuvaa sitä 14% tasoa, jota ei pitäisi ylittää minkään yksittäisen lihaksen osalta siinä kuormittuneisuuden tasossa. Ja tuossahan mennään lähestulkoon jokainen noista mitatuista lihaksista, eli siellä on ranteen ojentaja koukista ja kyynärvaren ojentaja koukista ja vatsa ja selkä ja sitten reiden etu- ja takaosa mitattu. Ja nähdään, että se ylittää aika reippaasti tuon suositusarvon. Ja vielä kun tuossa oikeanpuoleisessa kuvassa ihmisiltä kysyttiin, että kuinka he kokevat sen kuormittuneisuuden, niin keskiarvollisesti päästiin tuonne 16, eli hyvin rasittavaan tasoon. Tarkoittaa siis vain sitä, että me saavutettiin se, mitä me haluttiinkin. Kuormitusta piti tulla. No sitten näihin esimerkkeihin. Ykkös- ja kakkostutkimus, tosiaan tuo 20 minuutin kertasuoritus. Siinä seurattiin palautumista tuonne 4 tuntiin saakka ja sen tuloksen perusteella, kun me nähtiin, että se seurannan pituus ei ollut riittävä, niin tuossa toistokuormitteesta sitten seurattiin sinne up to 30 tuntiin saakka. Ja nyt jos katsotaan ihan ensin vaikkapa tuolla alhaalla vasemmalla, kun puhutaan lihasrakenteesta, tuo pystysuoraviiva markkeeraa sitä, että tuo lihaksen runko, tässä on vaikkapa pohjelihas, lihaksen runko kulkee noin pystysuoraan, mutta ne lihassäikeet, jotka tuossa sitten on tuonne viistoon kulkevan nuolen osoittamana, niin tuo näiden kahden välinen kulma on niin sanottu pennaatiokulma, joka suurenee, kun ihmisen lihas väsyy. Ja sitten jos katsotaan suoraan sen yläpuolella olevaa ensimmäistä tulosta, tämä kulma niin muuttuu sen työn seurauksena aika radikaalisti ja pysyy tuonne 4 tuntiin saakka koholla, ei palaudu sinne alkumittausta edeltävään tasoon. Ja vaikka tuolla lopussa 2 ja 4 tunnin välillä ei näy noita tilastollisen merkitsevyyden tähtiä, niin tuolla kuitenkin on fysiologista merkitsevyyttä. Eli voidaan sanoa, että siinä ei ole fysiologisesti palauduttu tuon kertasuoritteisen työn 4 tunnin seurannan aikana.
sitten jos katsotaan ylhäällä oikean puolella vastaava tulos siitä toistosuoritteisesta työstä, niin vasta 22 tunnin jälkeen alkaa tuo rakenteellinen muutos palautua lähemmäksi sitä alussa mitattua arvoa. Ei vielä siinäkään vaiheessa päädy sinne ihan täydellisesti keskimääräisesti, mutta lähenee sitä kuitenkin. Ja tuossa on vaan kuvattu se taso, lähtötaso, mistä mittausta lähdettiin sitten vertaamaan noita muutoksia. No sitten, jos katsotaan tätä taulukkoa, tuolla vasemmalla on nuo eri muuttujat ja ylhäällä keskimmäisessä on kertasuoritteinen ja oikealla olevassa pylväikössä toistosuoritteinen ja numerot on tunteja, mitä kuvastaa sitä, missä kohtaa on palauduttu. Ja jos katsotaan tuota kertasuoritteista ensinnä, niin sillä on kolme tuommoista ei-palaudun merkintää, eli lihasrakenne, hermostollinen säätely ja lihaksen niin sanottu happivelka ei palaudu 4 tuntiin mennessä. Ja valitettavasti tuossa kertasuoritteissa ei mahdollistettu kysyä silloin vielä sitä subjektiivista arviota omasta palautumisesta, mutta sitten nähtiin myöskin, että tuo voimantuottonopeus, sitä ei tosi mitattukaan, mutta sekään todennäköisesti ei tuossa vaiheessa ole ehtinyt palautua, koska se ei tuossa toistosuoritteisessakaan ole ehtinyt palautua. Mutta siis tosiaan toistosuoritteisessa voimantuottonopeus ei palaudu 30 minuutissa tunnissa. Ja tarkoittaa siis sitä, että se kyvykkyys tuottaa nopeasti jotakin lihasvoimaa heittotyyppisissä töissä tai missä tahansa pelastamiseen liittyvissä asioissa on oleellisesti ja merkittävästi heikentynyt tuommoisen toistosuoritteisen työn seurauksena. Myöskään sitten lihasrakenne palautuu, sekin palautuu vasta 30 tunnin kohdalla ja ranteen koukistusvoima ja tuo lihaksen happivelka vasta 22 tunnin kohdalla. No, me nyt siis nähtiin, että 30 tuntia tai yli menee, että palaudutaan täydellisesti, niin sen takia sitten ajateltiin, että mitäs niitä konsteja olisi, millä sitä voitaisiin nopeuttaa. Tehtiin tuo tutkimus numero 3, jossa oli jälleen tuo 20 minuutin kertasuoritus ja siinä seurattiin palautumista sitten 28 tuntiin saakka. Meillä oli 4 erityyppistä palautumismenetelmää, aktiivista menetelmää ja sitten tietenkin verrokki, että jossa katsottiin sitten sitä, että kuinka paljon nuo eri menetelmät pystyy sitä palautumista nopeuttamaan verrattuna tilanteeseen, jossa noita menetelmiä ei käytetty. Ja nämä menetelmät oli ensinnäkin tämmöinen kontrastivesiterapia ja tämä oli tämmöinen paikallinen lihaskuormituksen palautumisen tutkimus. Kyynärvarsi laitettiin tuommoiseen vesialtaaseen, jossa oli joko 15 asteista vettä 9 minuutiksi ja sitten toiseen altaaseen, jossa oli 38 asteista vettä. Pidettiin molemmissa altaissa tuota kättä minuutin verran ja toistettiin 3 kertaa, eli yhteensä 6 minuuttia pidettiin kättä noissa eri lämpötilan olevissa vesialtaissa. Ja ideana oli se, että me yritettiin poistaa näitä raskaan työn aiheuttamia metaboliatuotteita nopeammin. Toinen oli sitten kylmä tai oikeastaan viileä vesiterapia. Tässä oli 15 asteista vettä ja kättä pidettiin siellä 5 minuuttia. Ja tuo ei ollut sen kylmempää sen takia, että jos me mennään jonnekin 5-asteiseen veteen, niin se aiheuttaa taas vastaavasti stressireaktion, joka ei todellakaan nopeuta palautumista, vaan saattaa tehdä päinvastaisen vaikutuksen, niin sen takia tuo veden lämpötila pidettiin tuossa järjellisesti 15 astetta. Se tuntui mukavan viileältä raskasta työtä tehneelle kaverille. Ja siinä ideana oli näiden työn aiheuttamien tulehdusreaktioiden estäminen siellä lihaksen sisälle. Sitten hyvin perinteinen venyttely. Tehtiin tuommoisia lyhyitä 30 sekunnin venytyksiä, jotka asteittain sitten intensiteetti kasvoi. Ja tuommoinen 5 minuutin setti kaiken kaikkiaan. Ja nimenomaan ne kohdistui, kun niin kuin kuvastakin näkyy tuonne rannekoukista ja kyynärvaren tai ranteen koukista ja ojentaja lihaksille. Ja tässä ajatuksena oli tuo lihasvoiman palautuminen. Ja sillä tavalla, että kun tehdään raskasta työtä, sitä moukarointia, siinä tulee kovasti
peräkkäisiä lihassupistuksia, jolloin lihaksen pituus työn aikana vähän lyhenee, ja palauttamalla se lihaksen pituus normaaliksi, niin pystytään samanaikaisesti tuota lihasvoimaa palauttamaan tehokkaasti. Ja viimeinen oli sitten tämmöinen kofeiinipillereiden nauttiminen 6 mg painokiloa kohti kaiken kaikkiaan. Ja tuo annos vastaa semmoista noin 4 kupillista kahvia, eli ihan semmoinen kohtuureipas annostus. Ja siinä on ideana se, että sillä lihaksen sisällä olevan kalsiumtasapaino, sitä pyrittiin palauttamaan nopeammin, ja sitä kautta sitten tuo lihaksen supistumiskyvyn palauttaminen, paraneminen. Ja tässä kuvassa, älkää säikähtäkö tätä niin hässäkkää, mutta tässä nuo punaiset tarkoittaa sitä, että siinä palautuminen on ollut hitainta, ja vihreät sitä, että palautuminen on ollut nopeinta. Ja nyt jos katsotaan vaikkapa tuota voimantuottonopeutta, verrattuna tuohon referenssin 22 tunnin kohdalla tapahtuneeseen palautumiseen, niin kaikki nämä menetelmät nopeutti sitä palautumista voimantuottonopeuden osalta todella merkittävästi. Vastaavalla tavalla lihaksen elastisuus käyttäytyy samalla tavalla se referenssissä palautuvasta 28 tunnin kohdalla, ja sitten kaikissa näissä aktiivisissa palautumismenetelmissä huomattavasti nopeammin. Ja sitten jos katsotaan, että mikä näistä menetelmistä oli ikään kuin tehokkain, niin selvästi tuo kontrastivesi, se vaihtelu lämpimän ja viileän lämpimän välillä aiheutti kaikkein eniten noita vihreitä vasteita ja puolesta tunnista tuntiin suurin piirtein olevia palautumisnopeuksia. Ja lopuksi alhaalla on sitten ihan noin ajallinen keskiarvo kaikista näistä muuttujista, ja siinähän nähdään tietenkin se, että tuo referenssi on kaikkein hitaimmin palautuva ja kontrastivesi kaikkein nopeimmin. Ja tässä myöskin nähdään se, että tuo kofeiini oli aika tehokas, mutta sitten sillä oli aika reippaita sivuvaikutuksia, jonka takia sitä ei välttämättä ihan hirveästi olla suositeltu. Se aiheutti sydämen tykytystä, heikkoa unta seuraavana yönä ja tämän tapaisia asioita, jotka sitten muutoin vaikuttaa siihen hyvinvointiin ihmisille, jotka ei ole tottuneet sitten siihen kofeiiniin. Reppaisen käyttö. Ei kaikilla tietenkään näin tapahtunut, mutta jossain määrin tai suhteellisen monellakin itse asiassa, ja sen takia sitä ei ihan niin voimakkaasti ole suositeltu kuin noita vesialtistuksia. Tätä seurasi sitten se, että me haluttiin nähdä, että miten tuo kontrastivesi tuolla todellisissa harjoitusolosuhteissa, eli tuolla sisäpalosimulaattorissa tehdyn työn jälkeen, kuinka paljon se nopeuttaa palautumista tai vaikuttaa palautumiseen, ja otettiin tämä lihasrakenne siinä sitten tutkimuksen alle. Ja nyt jos tuosta kuvasta katsotaan, ensin tuo musta käyrä tai viiva on siinä se tuo perustaso. Punainen on tämä referenssimittaus, jolloin tuota palautumismenetelmää ei käytetty, niin nähdään, että tuo lihasrakenne putosi alle sen alkumittauksen tason ihan reilusti ja palautui sitten vasta päivän päästä sitten sen tasolle. Ja kun käytettiin tuota kontrastivettä, niin tämmöistä muutosta ei sitten havaittu. Eli näytti olevan positiivinen vaikutus myöskin ihan tuolla oikeassa työelämässä. Näistä tuloksista ja aiemmista tehtiin sitten tämmöinen koulutuspaketti Pelastusopistolle käyttöön. Meillä oli siinä mannekiinina Mönkkösen Jari, telinen voimistelija, niin Jari oli siinä tosiaan, oli siihen aikaan ennen hänen vammautumistaan tietenkin, niin suostui tulemaan tuohon meille sitten kaniiniksi, ja tämä tämmöinen tehtiin. Ja sitten Esa varmaan osaa sanoa, että kuinka hyvin sitä on tuolla Pelastusopistolla käytetty, mutta niin toi, ja Me on tätä omalta osaltamme käytetty kyllä sitten kanssa kaikissa koulutuksissa, missä vain vähänkään tarvetta on ollut, niin täältä löytyy se perustieto, mitä se palautuminen on, plus sitten se, mitä näistä äsken kuvatuista tutkimuksista on havaittu. No sitten seuraava looginen steppi, eli koko kehon tasoisen palautumisen edistäminen. Me ajateltiin, kun tuo vesi on semmoinen, oli se
kaikkein tehokkain näistä menetelmistä, niin normisuihku, miksipäs ei, mutta sitten me löydettiin tämmöinen sumusuihku, rovaniemeläinen firma, joka tekee tuommoisen laitteiston, se asennetaan ihan normaaliin suihkuun, mutta se mitä se tekee tuo laitteisto sille normaalille suihkulle, on se, että se siroaa tuon veden tuommoiseksi sumuksi, joka tavallaan käärii sen ihmisen vaippaansa ja saa ehkä vähän tehokkaamman vaikutuksen aikaiseksi kuin normisuihku. Käytettiin tätä, tällä kertaa tehtiin pikkusen pitempi kuormitus, 30 minuuttia, ja sitä sitten, siinä palautumista katsottiin tuon viileän veden tai viileän sumusuihkun ja viileän lämmin sumusuihkun niiden käyttämiselle sitten jälleen kerran verrokki, ja pystyttiin sitten sanomaan, että kuinka paljon nämä tämä sumusuihku tyyppinen, koko vartalon, koko kehon tyyppinen mittari tai menetelmä nopeuttaa palautumista. Ja seurattiin 28 tuntiin, niin kuin edellisessäkin tutkimuksessa. Ja sitten samanlainen tämmöinen kooste niistä tuloksista samalla idealla. Punainen on se hitain palautuminen, vihreä se nopein. Ja nähtiin, että molemmat sumusuihkut nopeutti palautumista ihan merkittävästi. Ja vaikka nyt esimerkinomaisesti vaan otetaan tuosta tuo maksimaalinen lihasvoima, niin siellä on ihan suuri ero siitä, että koska se palautuminen tapahtuu. Kylmä viileä sumusuihku oli sen kaltainen, joka sitten erityisesti tuohon hermostolliseen palautumiseen vaikutti nopeuttavasti. Ja missä sitten näkyy semmoista vähän heikompaa palautumista, niin on referenssissä tuo lihaksen rakenteellisten muuttujien palautuminen oli kaikkein heikonta verrattuna sitten noihin vesialtistuksiin. Ja tietenkin jälleen kerran tuo keskimääräinen palautumisnopeus oli sitten molemmilla noilla suihkulla nopeampaa verrattuna tuohon referenssiin. Ja sitten viimeinen kenttätutkimus. Kun me nähtiin positiivisia vaikutuksia tuolla sumusuihkulla, niin looginen jatko sitten taas tälle oli se, että mitenkäs sillä käytännön työelämässä, sehän se kaikkein oleellisin asia kuitenkin on. Kolmelle eri pelastuslaitokselle tänne Ouluun, Tampereelle ja Espooseen laitettiin noin sumusuihkut, asennettiin sekä miehille että naisille käytettäviksi vapaasti, milloin vaan, kuormituksen jälkeen tai kuinka vaan. 6 kuukauden ajaksi suurin piirtein, se vähän vaihteli, mutta suurin piirtein 6 kuukaudeksi. Ja tämä oli kysely ja osittain mittaava tutkimus, mutta pääsääntöisesti kysely. Eli haluttiin siis selvittää se, että kuinka tuon suihkun käyttö, minkälaiseksi se koettiin. Oliko se positiivista, oliko sillä vaikutusta työhyvinvointiin, oliko sillä vaikutusta yleiseen hyvinvointiin ja miten se ylipäätään sitä suihkua siellä sitten käytettiin. Näihin suihkujen läheisyyteen laitettiin palautekaavakkeet ja toivomus oli, että joka kerta kun siellä ihminen käy suihkussa, hän olisi merkannut siihen kaavakkeeseen siinä pyydetyt asiat, jotka liittyivät siihen, että minkä oliko kylmä sumu, viileä lämmin sumu vai lämmin sumu suihku, mitä käytti. Oliko se miellyttävä vai vähemmän miellyttävä ja miltä se tuntui noin kaiken kaikkiaan. Maksimaalinen puristusvoima pyydettiin tekemään ennen suihkuun menemistä ja sen jälkeen. Ja sitten kun oli tuo 6 kuukauden interventio oli päättynyt, tehtiin kysely näille ihmisille. Pyrittiin kohdistamaan se juuri näihin ihmisiin, jotka suihkua oli käyttäneet. Ja siinäkin sitten kohtuullisesti onnistuttiin. Mutta me saatiin siis yhteensä 103 palautetta ja tuossa on ne luvut paljon, kun tuli Oulusta, Espoosta ja Tampereelta. Mutta se, mikä tässä nyt sitten jäi vähän kaikertamaan, joka täytyy tässä heti ensimmäiseksi sanoa, että todennäköistä on, että tuo suihkujen käyttöaste oli huomattavasti paljon suurempaa kuin mitä sitten tuota palautetta loppuviimeksi saatiin. Mutta sillehän me ei voitu mitään, mutta niin näiden tulosten perusteella sitten katsottiin, että kuinka se on ollut vaikuttanut. Ja jakauma näiden lämpötilojen suhteen oli tuommoinen, että eniten käytettiin viileää suihkua, sitten lämmin viileä lämmintä
ja lämmintä suihkua sitten vähän vähemmän. Ja parissa lappusessa ei sitten kerrottu laisinkaan sitä, että kuinka tai mitä lämpötila oli käytetty. Mutta kuten sanottua, kun juttelin näiden kontaktihenkilöiden kanssa näissä pelastuslaitoksissa, niin kaikilla oli yhtäläinen näkemys, että paljon enemmän tuota suihkua käytettiin kuin tuo 103 antaa aihe olettaa. Mutta kyselystä sitten, mitä tuloksia me siitä saatiin? Viileä sumusuihku koettiin kaikkein tehokkaimmaksi. Eli siellä 32% koki, että se oli vaikuttanut positiivisesti työhyvinvointiin ja 55% että yleiseen hyvinvointiin. Ja oleellista oli, että siinä kukaan ei kertonut, että sillä olisi ollut jotakin negatiivisia vaikutuksia. Viileä lämmin sumusuihkulla nuo vastaavat lukemat oli, että työhyvinvointi 23% koki sen vaikuttaneen positiivisesti ja yleiseen 42% ja ei mitään negatiivisia vaikutuksia. Lämmin sumusuihkulla ei koettu olevan oikeastaan vaikutusta ollenkaan kumpaankaan, ei työ eikä yleiseen hyvinvointiin. Ja se mikä nyt tässä on myös hyvä juttu, niin on se, että tuo suihkujen käyttö koettiin helpoksi ja miellyttäväksi. Mutta sitten tällaiseen varsinaiseen mitattuun muuttujan, tuohon maksimipuristusvoimaan, sillä ei ollut vaikutusta. Ja se on aika helppo ymmärtää, että vaikka keikan jälkeen sitten olisikin tunnin tai puolentoista kahden tunnin jälkeen mennyt suihkuun tai kuinka on mennytkään, niin siinä ehditään kuitenkin jo jonkun verran palautua ennen kuin Eli se mahdollinen vaikutus olisi ehkä tullut paremmin näkyviin sitten, jos olisi päästy heti kuormituksen jälkeen. Ja on voitu käydä suihkussa ilman kuormitustakin. No, johtopäätöksiä sitten koko tästä sarjasta olisi tämän tapaista, että nämä labratutkimukset osoitti kovin selvästi, että kaikilla näillä palauttavilla menetelmillä, jos lasketaan yhteensä esimerkiksi 6, kun lasketaan nuo sumusuihkut ja ne 4 muuta aktiivista, niin niistä oli hyötyä. Niin kuin kaikessa fysiologisessa mittaamisessa sen yksilöllinen vaihtelu oli ihan selkeätä. Toinen tykkäsi toisesta ja toinen toisesta. Ja tietenkään eihän tässä kaikkia mahdollisia palautumiseen liittyviä vaihtoehtoja voidakaan käydä läpi, niin siksi tämmöinen yksilöllinen omakohtainen valinta siitä, että mikä on se kombinaatio tai joku muu mahdollinen menetelmä, joka sitten sitä palautumista voisi nopeuttaa, niin se on yksilökohtaisesti, omakohtaisesti testattava ja kokeiltava. Kenttätutkimuksen tulokset oli myöskin positiivisia. Siellä oli samanlaista yksilöllistä vastetta tietenkin kuin tuossa laboratoriomittauksessakin. Mutta sitten siinä on tietenkin tämä tutkimuksellinen haaste, että kuinka aktiivisesti ihmiset vastailee, niin se on tutkimuksellinen haaste. No, menetelmien juurruttaminen, se olisi tietenkin se lopullinen päämäärä, että mitä on itse hyväksi havainnut, niin käyttäisi sitä säännöllisesti, jotta niitä positiivisia vaikutuksia pitkässä juoksussa aikaan saataisiin, niin se on pääsääntöisesti yksilön vastuulla ja innostuksesta ja kiinnostuksesta kiinni. Ja työnantajalla, työterveyshuollolla ja sillä ylipäätänsä sillä työympäristöllä ja koko ympäristöllä, missä ihminen elelee ja asustelee, niin sillä toki on vaikutusta, mutta siihenhän ei ole juurikaan pystytä vaikuttamaan. Ja kuinka paljon, jos nyt pitäisi arvioida, niin mä veikkaan, että 9% tuosta juurtumisesta riippuu yksilöstä ja 10% sitten ehkä muista tekijöistä. Se on mututuntuma, mutta jotakin tämän tapaista luulisin, että se saattaisi hyvinkin olla. Mutta siis positiivinen asia. No sitten kaikki tämä koko sarjan tässä mahdollisesti palo- ja työsuojelurahasto, sitten tietenkin pelastuslaitokset, pelastusopisto ja toki sitten itse työterveyslaitoskin. Ja näin ollen kiitokset kaikille osallistujille tähän tutkimukseen ja tietenkin sitten vastaile mielelleen kysymyksiin ja kommentteihin. Kiitos, Juha.